Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Pelastusopiston kanssa. Kuten huomaatte, nyt te ollaan urheilukentällä. Nimittäin tällä viikolla on käynnissä pelastajan tutkinnon valintakokeet. Ja kaikki muut ja minäkin ollaan ennen pelastajan tutkinnon valintakokeet käyty fyysisen kunnon testit, mistä mä oon kuvannut videon. Siellä oli lihaskuntoa ja terveydentilaa. Katsottiin, että on soveltuva hakemaan. Tänään on vähän tiukemmat testit ehkä itselle, koska kaikki testit on karsivia. Ja edessä on 12 minuutin juoksutestiä tällä radalla, uintitaitotestiä ja fobiatestejä. Ja totta kai näihin sitten pääsykokeisiin kuuluu myös psyykkiset testit, mutta niitä ei tälle videolle kuvata. Mut seuraavaksi testaamaan, katsomaan mitä mä juoksen. Mä hengästyin tossa jo, kun käveltiin. Ja tänään meidän testejä on valvomassa vanhempi opettaja Timo Suominen. Ja ihan ensimmäisenä meillä on 12 minuutin juoksutesti, joka on varmasti kaikille tuttu, Cooperin testi koulussa muualla. Mutta miten tämä niin kun eroaa paitsi sillä, että pitää juosta 2800, niin vaikka nyt normaaleista juoksutesteistä, miten tähän kannattaisi ihmisten valmistautua? Normi Cooperin testi, mutta sitten meillä on mahdollisuus saada myös lisäpisteitä tässä. Ja sitten mä vähän kuulin, että kun tää monet varmaan harjoittelee yksinä, että kun juostaa ryhmässä, niin osalla tulee sen kanssa ongelmia, että juostaa tavallaan ryhmän vauhtia, eikä sitten mennä siihen omaan vauhtiin, että siinä tulee. Kyllä. Elikkä pitäisi muistaa se omaa vauhti, että juoksijoita on, saattaa olla 30, ja siellä on hyviä juoksijoita, saattavat juosta 3500 metriä, niin ei kannata lähteä liian kovaa aukon vauhtiin. Elikkä pitäisi pitää malttaa se omaa vauhti pitää, että siinä maitohapot tulee kahden kierroksen jälkeen kroppaan, niin se juoksu kyllä pysähtyy sitten. Sitten jos 2800 ei täyty, niin ilmeisesti tästä voi pakata kamansa ja mennä autolle ja lähteä kotiin. Joo, testi loppuu siihen ja seuraavan kerran sitten uudestaan. Tämä on karsiva testi. Kuinka moni tästä keskimäärin vaikka tänä vuonna on karsinut? Ja 2000 se, että ei juokse tarpeeksi. Yllättävän paljon. Meillä oli eilen testipäivä, meillä oli vajaa 60 juoksijaa, niin 18 tippui Cooperissa. Aika iso määrä. Seuraavaksi mä lähden lämmittelemään ja sit katsotaan, että paljon Jesse juoksee 12 minuutissa. Toivotan onne. Tässä on havainnollistavia tuloksia. Suomen ennätyksen haltija 100 metrillä juos 2600 jotain. Martti Puumalainen, maailmanrankin kakkos judoka raskaassa ja juos 2100 vähän päälle. Henri Taussi, Suomen 10. vahvin vies, juos 1720. Huonoin mä en ole. Yli Taussin tuloksen mä juoksen. Se on varma. Elikkä meillä on tapana se, että kumminkin juokset omalla vastuulla, että me ei ole sitä vastuusta. Ja tunnet jotain poikkeavaa, jotain pohjekipua tai muuta, mikä on niin kuin normaalista poikkeavaa sinun mielestä, niin kannattaa miettiä sitten, että jatkaako. Mutta joo, korostan vielä, että omalla vastuulla juokset. Ei kyllä. Joo. Pillivihdyksen lähtee 12 minuuttia. Minimi 7 kierrosta ja tässä on niin 2800. Sain
En kävellyt yhtään. En mä tiedä kyllä, että olisin mä voinut hytmittää tota pahemminkaan, kun tokalla kierroksella vähän mietin, että yritän kiristää, niin oli 10 sekuntia hitaampi tai jotain. Oh. No niin, tulos oli 850 metriä. Yes, voitin. Pikkusta vajaa kilometri jäi tavoitteesta. Kuinka tyypillistä se on? No, ei tämä ihan tämmönen tulos, ei ehkä tyypillinen ole, mutta näitäkin joskus tulee. Oh. Ei se olisi kuin kilometri tosiaan lisää. Kyllä 2800 on ihan kova, vaikka mä tiedän, että jokainen teistä sen juoksee. 150 kilon kanssa. No 2 tonnia, se on vasta tuolla. Mut seuraavaksi tota lähtee ihan oikeat hakijat mukaan. Montas tossa porukassa on? Arvioisit 29, niin katsotaan miten moni pääsee maaliin. Meillä on seuraavaksi uintitaitotestiä, vaikka normaalisti totta kai mä voisin pakata kamat ja lähteä kotiin, mutta nyt on erikoisjärjestelyt minun onneksi, niin pääsee testaamaan miten uiminen onnistuu. Vaikka ei nyt juoksutestistä selvitty, niin seuraavaan osioon silti päästiin etenemään, eli uintitestiin tai uimataitotestiin, mikä koostuu 2 jutusta, eli sukelletaan. Esineen poiminta. Juu. Ja sitten uiminen 200 metriä alle 4 minuuttia 45 sekuntia. Kyllä. Paljon tää on täysin? 50 metriä tää. Okei, no hyvä. Mä luulin, että on 25 metriä. Mä mietin, että kuinka paljon tässä tippuu, jos Cooperissa tippuu vähän alta 1/3 sanoin, sinne saattaa välillä tippua jopa, niin paljon tässä? Tässä tippuu vähän, että se on niin. 0-1-2 ryhmästä, joo. Aika vähän. Ja tähän siis tullaan suoraan juoksusta, ei pääse mitään lämmittelee, kokeilee, vaan suoraan sitten kyllä veteen, ja niin mekin tehdään, eli veteen vaan. Menet veteen, ja mä annan luvan, niin taittamalla haittamaan esineen. Ja joo. Ei saa käyttää uimalaseja, uinnissa saa sitten käyttää. Juu. Voi sen sinne jo heittää, niin. Eli ihan tästä vaan lähtee suoraan alaspäin 2 metriin, poimii esineen ja kaksimetriselle, tai melkein 2 metriselle. Aika helppo. Mites tästä sit niinku lähtö, että mä vihelän pilliin. Saako olla tää? Saako ottaa tästä? Saa. Päissä saa ponnistaa. Näihin välissä oleviin kellukkeisiin ei saa tarttua. Juu. Päissä saa huilata ja selkäuinti kielletty. Ja saa ihan roikkua tästä niinku huilta. Kyllä. Okei. Ja pillivihelyksestä lähtee, kun sanot, että oot valmis. Juu. Ootko valmis? On. Pillivyöksessä lähtee 4.45. Kaksi minuuttia mennyt. Vielä kierro. Mennään me Tomerradalle. Tulla sitten tähän koko radalle, ollaan sitten lähdetään.
Ai. Muutakin. Uintitreeniä pitäisi olla kuin kylpylä. Vajaa puoli minuuttia. Joo. Ei. Tätä mä olen tietty. Vois päästä. Ensimmäinen kierros oli todella hyvä aika jo. Joo. Sitten vähän toisella lenkillä hidasti. Siinä kyllä piiputti. Joo. Niinkaan. Ja tämähän tosiaan tullaan suorittamaan suoraan tuon 12 minuutin juoksutestin jälkeen. Suoraan altaa se, että ei pääse ottaa lämmittelyvetoja. Totutelkaa siihen. Pakko oli uida jotain säälittävää sammakon ja koiran ja rinnan yhdistelmää. Ei se mitään. Mulla on tällä videolla etuoikeus pommittaa nämä kaikki testit. Niin seuraavaksi päästään vielä fobiatesteihin ja ne niitämään niinku feilaa. Onneksi enää ei pitäisi ihan hirveän fyysisiä juttuja joutua tekemään kai. En mä kyllä tiedä mitä noi fobiatestit on. Varmaan jossain ahtaassa ja varmaan jossain korkealla ollaan. Tällästä mä niinku olettaisin. Eikä täältä sitten kiristetään tuosta näistä. Ja sitten reisilenkit. Niitä ei kannata kiristää silleen, että falsetti muuttuu vaan tuuhun kohtaan. Ja sitten pannaan vielä tuosta kiinni ja nyt kiristät sitten samatin nämä. Noniin, tuntuuko? Kato, osasin ehkä säätä. Mulla on siis kyllä ihan aivan valtava pää. Näyttääks tää jotakin outoa? Ei, saa sen remmiin vielä kiinni. Silloin se on hyvä. Kyllä tää kun tuolta 15 metristä putoaa, niin... Kyllä se suoja. Niin. Kuinka moni nyt näissä niinku fobiatesteissä sitten jos miettii, niin... Tippuuko tässä enää, jos miettii, että... Ei käytännössä, että ei ihminen, jolla on fobia, niin ei se haittaa niin kuin... Joo. Ei, minun aikana ei ole fobiosta tippunut muistaakseni ketään. Okei. Okay. En mäkään, mä uskon, että mulla on sellainen sopiva määrä korkean paikan pelkoa, sellainen normaali. Että... Normi pelko on ihan hyvä, mutta... Niin. Jos on fobia ihmisenä, niin se ei mene tuonne kai yli. Joo. Ei tää toinen kerros näyttänyt alhaalta hirveen korkealta, mutta on se. Tämä valjaa se, testataan vielä, että tarrain toimii. Sitten sikapuille kiipiä tulos. Joo. On muuta kuin onnea matka. Niin, ei mulla fobiaa ole. Siis tavallaan ihan kiva niinku pien pelko. Kyllähän tuolla pien pelko on ihan kiva juttu ja sellaita sitten tulee. No niin, korkeampaa fobiaa hyväksytty suoritus. Tästä on hyväksytty suoritus. Sen jälkeen otat tuosta tuommoisen yhden asapin, kävelette tikkaita pitkin tuonne ylös Jyrkin luokseen ja Jyrki antaa teille siellä ohjeet. Fobiatesti ykkönen suoritettu, eli korkean paikan. Seuraavaksi ilmeisesti tässä on joku putki ja tää on niinku ahtaan paikan ja suljetun paikan fobia. Suljetun paikan fobia. No ei mulla ehkä sellaistakaan pitäisi olla, mutta sanotaanko tälle iso kokosena
No se on vähän haastavampi kuin pienellä. Mutta tässäkään ei varmaan niin kuin jää enää, että ei jos on tuolta 15 metristä pystynyt tulee alas ja kuupperit ja kaikki tällaiset, niin ja niin kuin sanoit, että jos on fobiaa, niin ei varmaan haitakaan. Mennään katsomaan, että mahuus mä sinne putkeen. No se selviää kohta. En tiedä mahu. Kunne tähän asti kaikki mahtuu. Niin. No kyllä siinä ja siinä. Kyllä se sinne vaan menee. Täällä on oikeasti niinku... Ette te mitään täällä nähä, mutta 140 kiloselle ihan mega ahas tää käännös. Mä oon ihan täällä litussa kasassa. Miten on paras kohta pimeessä ähkintää? Laatu kontenttia. Oh. Hyvä vatsa, käsi. Hei, niinku, ei tuolla niinku ryömimään mahtunut, et käsillä raahasi itteeni ja jaloilla tein mitä niinku pysty. Toisaalta hattua nostan niille mun kokoisille äijille, jotka tähän fobiatestiin saakka pääsee. Et. Oh. Miten se on Mikas? Koetupakofobia on suoritettu. Joo. Yes, mutta näähän oli ne ehkä helpoimmat osiot. Tässä olette nyt nähnyt pelastusopiston valintakokeen fyysiset osuudet. Näistä suoriutuneet sitten etenee vielä psyykkiseen osuuteen. Ja noin 300, ketä tällä viikolla nyt esimerkiksi testataan, niin 70 sitten etenee kurssille. Hakuja on 2 kertaa vuodessa, mutta ennen kuin pystyt hakemaan, niin pitää käydä fyysisen kunnon testit, mistä on kanssa tehnyt videon. Ja kaikki pelastusopiston linkit löytyy kuvauksesta. Ja ehkä paremmalla menestyksellä kuin minä hakemaan.